on kaktuksen työt part 2 ja tässä on mun Kamu, se paras. Moi. Ja sit meidän yksi kaveri pitäisi vielä tulla tänne. Niin. Mä oon Kaktus. Mennään kattoo sitä alkupaikalle. Ja mä oon tää kumiaukko. Joo, se on se paras. Joo. Laita sun nimeksi se paras. Ota mitä? Joo, siis mä oon toi kumiankko. Ottakaa hetki. Toi missä on toi ihme ja sit siinä on kumiankko. Noin, toi on se paras. Ja siis, jos Siinä te lukee löydätte mut täältä, good. niin Mutta tää on niinku tulkaa tänne. aika yksin servu, että ei täältä varmaan löydä. Onko se niinku tää? Ja... Okei, kaktusperhe. Moi mun kaveri. Kaktusperhe tänne. Me mennään aina tällä. Tulkaa, mä oon paras ajaja. Tuon taakse. Ja sitten kökset oli niin rikkaita, että siis täällä veti meni. Joo, nää on rikkaita, me ollaan rikkaita. Mä oon Kaktus tässä Kökset ne pelissä. oli sisaruksia kaikki. Toi vaan tykkäs niin paljon kaktuksista. Ja se aina pukeutui kaktuksessa. Mut se on kyllä itse oikeesti vauva. Joka osaa ajaa. Noin, nyt on parkettu se. Eiks mä meni väärää koulutta? Tulkaa joo. Korkeudella tän alhaalla paremmin. Tydy. Hei, tehdään wait. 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 Tydy. Wait. Tydy. Ei tota autoa saa enää liikkeelle. No ei se nyt haittaa. Tää on hyvä parkkeerattu. Pitäisikö meidän ottaa monta taloa? 3 taloa. Joo, tää on mun kaktustalo. Pois mun kaktustalosta. Hanki oma. Sä voit... Ei kun nää on niinku kaikki. Ottakaa. Linne saa tonne yhden talon ja mä otan täältä tää, joka maksaa robuksia. Sä voit asua mukaan. Ai mä. Joo. Kaikki asuu kaikkien kanssa, mutta näillä vaan on monta kämppää. Näillä on niinku monta vaihtoehtoa. No niin, mä riisun mun kaktuspuvun. Mikä ihme se on? Minä olen kaktus, mutta ilman kaktuspukua. Tää on kaktus. Tää on kaktuslapsi. Nee, mä... Kattokaa, tässä on trickshot. Mikä triksyt? Että mä pääsen Mä ostin täältä. kalleimman kämpän, mitä rahalla saa just tässä. Ei te ootte mennä muuta portaat, jos osataan. Mä seivaan tän. Ja sitten mä otan vaan pois Mä oon niin tän. väsynyt. Mä oon vauva. Siis ihan kirjaimellisesti tällä. Pitäisikö sun antaa meille ruumeita? Joo. Mä annan teille ruumeita. Missä sä oot? Noin mä... mikä tässä on mutta paljon senkin... Se, joka sammutti sen, niin saa tästä. Se oli Linne. En ollut. Pum. Paras juoksee. Mä laitan vähän ääniä, niin kuuluu. Tää on liian hidasta. Missä se on? Teillä on ruumeit. Onks täällä tämmönenkin? Käykö sitä tää tykkäis nukkua nurkissa?
aina sitten, jos tää oli jollain kaverilla. Niin tää nukkuu täällä nurkassa. Joulukuusen vieressä. Tää tykkäs niin paljon Mä otan joulukuusesta. kirpeen. Hei. No vessassa. Jää. Tuul Jää. Jää. Auta mua. Me. Se on sama kiinni. Mä oon liian hidas. Mä kuolen. Noin mä kuolen. Wait. Tää on öösöpeli. Mä kuolin. Oliko se toi mennyt pois päältä vai? Wait. Eikö ketään tuolla kertaa? En mä. Katso mun. Mä annoin teille jo ruumeet, mutta te ette antaa mulle. Mä annoin Missä sä muuta aina edes oot? alakerrassa mun talossa. Mä lämpittelen täällä valoi. Tiedätkö sä mitä? Mä kuolin. Onko se siis oli... Oi, ei! Ei! Joo, mä oikeesti kuollut. Katsokaa, mä lämpittelen täällä valoi. Hei, älä sano mun nimeä. Mitä? Älä sano mun nimeä. Ja nyt oikeesti. Nyt loppu se Valorant. No roommate for you. Ennemminkin säpä haluaisit varmaan bännätä sen sun talosta. Wait. Tulkaa nyt katsomaan, että mitä mä menen ostamaan. No, Tulkaa. mä asun talolla. Mä asun talolla. Sitten oot. Mä oon Anninan talossa. Missä se on? Mikä menee mun... Pitäisikö tehdä pian Mitä menee täältä kaikista mun Mun pitäis varmaan tehdä part 2, koska täällä part 3, koska tää juttu menee vähän liian isoksi. Tää on tälläkin hetkellä tosi iso. Mä tein se ihan oikeesti. No, tässä taisi olla kaktuksen ilmee part, tai kaktuksen työt part 2. Ja seuraavassa videossa nähdään.